No niin, moikka! Mä oon täällä autossa ja ihana vesisade, että en tiedä lakkaiskohan toi vesisade kohtapuoliin, saa nähdä. Jos ei, niin vastutaan ihan, ei haittaa mitään. Joo. Mä tuli mieleen tosta, katsoin tuossa joku aika sitten videon siitä, kun suomalaiset, tietysti osa omistaa ihan kiinteistöjä, tai omistaa, osahan siis on vielä lainaa pankille jostain asunnosta, niin katsoin sitten sen videon, jossa sitten vähän varoitettiin suomalaisia, että onko Euroopan unioni viemässä nyt kohta suomalaisten kiinteistöt kiinni. Eli omistusoikeus lähtisi sitten, koska Suomi on niin velkainen, EUlla on velkaa, Suomella on velkaa, Suomella on EUn kanssa yhteisvelkaa ja mitä kaikkea. Sitten jos käy sellainen tilanne, että niistä joutuu sitten, niitä joutuu vielä ihan maksaa takaisinkin, niin on sitten niin kuin pikkasen semmoista pelkoa ilmassa, että onko suomalais vaarassa menettää sitten kiinteistöjä, joista on siis lainaa pankille vielä. Joo, no tuli sitten mieleen tuo Agenda 2030, missä siis tavoite on, tai sitähän ihan markkinoidaan niin, että ensinnäkin et omista mitään, sinulla ei ole yksityisyyttä ja olet onnellinen. No, kukaanhan ei tietystikään varmasti ihan välttämättä noilla kahdella keinolla pelkästään onnelliseksi tuu, jos nyt ne ovat edes toimivia keinoja onneen, en tiedä. Mutta yksityisyyttähän siis on aina suojeltu ihan perustuslain turviin, että jokaisella on oikeus yksityisyyteen, ja tarkoittaa siis sitä, että jos joku levittelee sun yksityisiä tietoja tuolla pitkin poikin, niin se on siis rikollista. Siitä voi saada, en nyt tiedä saako linnaa, Suomessa nyt ei oikein tahdo saada millään linnaa muuta kuin talousrikoksista, mutta jonkunlaisen sakkotuomion kuitenkin tai jotain. Siitä voidaan siis tuomita oikeudenkäynteissä, jos levittelet jonkun toisen henkilön yksityisiä tietoja. En tiedä mitä muita perusteita siinä on sitten, koska tavallaan laki suojelee, että ihmisellä on oikeus yksityisyyteen, niin et voi mennä levittelemään toisen ihmisen tietoja missä. Jokainen ihminen itse voi kertoa itsestään ihan vaikka kaiken, alkaen mitä aamulla syö ja milloin menee nukkumaan, miten nukkuu, kenen kanssa nukkuu. Ja kaikki nuo asiat voi siis jokainen ihminen itsestään joita, mutta muiden ihmisten asioita sinällänsä ei saisi mennä niin kuin yleisesti tiedottamaan tuolla. Mutta joo, siitä halutaan siis eroon yksityisyydestä. En tiedä, kaikki tiedot halutaan yksityisiksi vai julkisiksi vai miten, mutta mennään sitten tähän omistusoikeuteen, että omista mitään, niin kaikki mitä sä käytät periaatteessa on siis vuokralla. Ilmeisesti kaikki vaatteetkin, mitä sulla sitten olisi, niin en tiedä, vuokrattaisiko nekin jostain vai saako siis vaatteitaankaan enää sitten omistaa siinä Agenda 2030, mutta tässä kiinteistöjen omistuksessa siis ihmiset omistaa kaikkea muutakin kuin vaan niitä asuntoja, missä he itse asuvat, mutta jos nyt mennään tähän, että ei mennä siihen kaikkein rikkaimpiin ihmisiin, vaan siis ajatellaan tavallisia ihmisiä tai keskiluokkaa tai jotain sellaista, jotka kuitenkin saattaa omistaa omaa asunnon tai että se on ainakin jonkun verran oot jo maksanut sitä, että pankille lainaa tai jotain tällaista, mutta niin, nykyäänhän suositaan hirveästi vuokra-asumista just sen takia, että on niin ihmeellisen epävarmaa ja kaikin puolin kauhean alentavaa tämä nykyaika, että ei oikein tiedä enää. Ja sitten kun ne, jotka asuvat vuokrallakin, niin niilläkin on sitten jo vähän niin kuin, jotka eivät sitten asu jossain kunta-asunnolla tai muussa vastaavassa, niin
on aina se pelko, että jos niin, omistaja, vuokranantaja, emäntä, isäntä haluakin laittaa asunnon majoitusbisneksiin, niin on vaara aina menettää se kämppä alta, mutta öö, siinä nyt ei tule sitten se vielä, mutta nykyään on siis kauhean suosittuakin tämmöinen kauhean minimalistinen, askeettinen elämäntapa. En tiedä, onko se niin suosittua, mutta jotenkin itsestä alkaa tuntumaan siltä, että ei tämä nykyaika nyt kannusta hirveästi siihen omistajuuteen. Siinä mielessä kannattaisi hankkia hirveästi omistusta, josta joutuu maksamaan koko ajan veroa ja kaikkea mahdollista sitten valtiolle, joka siis verottaa kaikki ihmiset muutenkin ihan kuiviksi. Mutta suositaan siis ihan tämmöisiä hyvin minimalistisia elämäntapoja. Saatat olla siis ihan varakaskin ihminen, mutta haluat elää hirveän minimalistisesti. Voihan puhua siis ihan vaikka tämmöisestä piheydestä, itaruudesta, että sulla on hirveästi rahaa, mutta sä et halua sitä kuluttaa, että sä haluat mieluummin, että se on, aina kun sä käyt katsomaan pankkitilin saldon, niin siellä olisi mahdollisimman paljon, mutta sä et halua siinä niin näyttää, että sulla on rahaa tai ainakaan enempää niin mitenkään, että vaan kerrot, että mulla on rahaa, mutta en sitä käytä. Mutta niin asutaan siis ihan askeettisesti, minimalistisesti, vaikka teltassa. En ole kuullut, että tai siis olen kyllä kuullut, että teltassakin asutaan, mutta sitten puhutaan jo kodittomuudesta. Mutta ihmiset siis haluaa asua tämmöisissä solukämpissä, missä on sitten vaikka oma huone tai oma sänky tai jotain. Mutta sitten suosittua on myös tämmöinen matka-autoilu asuminen, eli asutaan autossa. Ja siellä on sitten kaikki kamat, että hirveän minimalistista, että siihen päin ollaan menossa. Siis mullekin tulee koko ajan, mä en tiedä miksi, mun mainosfiidiin kaiken maailman hirveän pieniä semmoisia rotanloukkuja ja koirankoppeja mainoksia, että ihmiset tykkäis asua tämmöisessä ja sitä mainostetaan niin kuin, että se olisi kauhean coolia tai trendikästä ja näin. Ja sitten on nähnyt niitä uutisia, että joo, muutin retkiautoon, muutin leikkimökkiin, kaikkea tällaista kuulee. Ja sitten ihan siis perheen kanssa saatetaan muuttaa sinne leikkimökkiin tai asutaan jossain yksiössä ja meitä on 6 henkeä tai jotain tällaista. Niin sellaisia niin kuin saa nykyään lukea, mutta ei se nyt kauhean, en mä sanoisi, että sekään on kauhean. Ja niin kuin, että se tulee tuolta median suunnalta, että media rummuttaa tätä, koska se kuuluu varmaan siihen agendaan ja siihen tarkoitukseen, että ihmiset sullutaan sillipurkkeihin, pieniin kaistaleisiin. Ja esimerkiksi Suomessa voisi ajatella, että tulee olemaan joitain pieniä kaupunkikeskittymiä, että ei nyt todellakaan ole niin kuin oikeasti puhutaan, että halutaan asuttaa koko maa, vaan että ihan joihinkin pikkukaupunkikeskittymiin sitten, en tiedä, mutta joku tällainen tavoite ilmeisesti on. Tämä keskittämistavoite ja sitten tämä minimalismi ajaa siihen siis, että ihmiset asuisivat tällaisissa hirveän pienissä koteissa, niin sitten ei kulu sähköä eikä kulu niin kuin, siivoukseen, ei mene vettä liikaa, kun ei tarvitse luutata kuin se pieni neliö siitä, niin en mä tiedä, jotain tällaista niin kuin, on niin kuin jotenkin aistivinani, että se olisi niin kuin median mielestä kauhean trendikästä nyt, että mitä vähemmän omistat, mitä pienemmässä kopissa sä asut, niin sen trendikkäämpää ei voi sanoa, että se olisi nyt kauhean valtavirtaista, mutta jotenkin mun feediin ainakin tulee hirveästi tällaisia, että muutin leikkimökkiin ja asun retkiautossa ja mulla on asunnossani patja ja matkalaukussa kaikki mukavat ja kaikkea tällaista. Ei mitään muuta. Mulla ei ole sähköä ja mulla ei ole vettä, mulla on kaivosta vettä. Ja kaikkea tällaista, niin kun, että en tiedä sitten mihin ihmiset säästää rahaa, että ilmeisesti matkusteluun, en tiedä mihin vai miksi halutaan asua niin äärettömän minimalistisesti, koska ilmeisesti kuitenkin on vielä jonkinlainen sosiaaliturva, että se ei olisi ihan niin kuin pakollista elää noin, vai onko asuntoja oikeasti niin vähän sitten, en tiedä, vai onko se vaan nyt trendikästä sitten. Mutta tällaista nyt sitten
tämmöistä ajatuksen virtaa tässä. Sade pikkasen taukosi, mä taidan nyt lähteä tuonne ulos. Moikka!